No se olisi Jarno taas, moro. Hei, meillä olisi tulossa tämmöiseen, ei tähän, vaan yhteen toiseen, melkein samanlaiseen Polarikseen tangon korotussarjan tekeminen ja siinä joudutaan soveltamaan vähän omaa tekniikkaa. Kiinnostaisiko semmonen making of video, siitä pistäkää kommenttia, laittakaa tiliseurantaan. Toki niitähän on nettipullollaan niitä ja mun oma suosikki on toi Moran Mönkijätallin tekemä video siitä. Mä voin laittaa tähän pienen pätkän. Ai vittu! Perse! Saatana, vittu, että sattuu. 2 seconds later. Ai persereikä! Ai. Ai per... Olisikohan se ollut YouTubessa jakso 120, niin siellä näkyy vähän laajemmin kuin Mora sit touhuu ja se on helppo tehdä itsekin mutta voidaan tehdä meiltäkin pieni pätkä, miten semmonen onnistuu tähän Polarikseen. Ei muuta kuin päivän jatkoja.